Sähkömagneettinen säteily on energiaa, joka kulkee aaltoliikkeenä ja syntyy, kun sähkö- ja magneettikentät vaikuttavat toisiinsa. Arjessa koemme sitä monilla tavoin. Näemme näkyvää valoa, joka on sähkömagneettista säteilyä, tekee näkemisen mahdolliseksi. Tunnemme lämpöä, joka on infrapunasäteilyä, esimerkiksi auringon lämpö iholla. Kuuntelemme radiota, käytämme wifiä, bluetoothia, nämä kaikki toimivat radiotaajuuksilla. Käytämme mikroaaltouunia, joka lämmittää ruokaa mikroaaltosäteilyn avulla. Vaikka emme näe tai tunne kaikkia sähkömagneettisen säteilyn muotoja, ne ovat jatkuvasti läsnä ja mahdollistavat monia teknologioita ja ilmiöitä ympärillämme. Tässä videossa käymme läpi, mitä on terahertsiteknologia, miten se eroaa muista radiotaajuuksiin perustuvista järjestelmistä ja mitä kaikkea se voi vielä mahdollistaa. Tervetuloa Vaasa Innovation Centerin tiedekanavalle. Mun nimi on Sami Pöntinen. Lähdetään matkaan. Terahertsiaaltojen tutkimus on pitkään ollut sähkömagneettisen spektrin harmaata aluetta. Taajuusalue mikroaaltojen ja infrapunan välissä, jota ei ole voitu hyödyntää tehokkaasti perinteisillä elektroniikan tai optiikan menetelmillä. Tätä aluetta kutsuttiin aiemmin jopa terahertsiraoksi, koska teknologia ei kyennyt tuottamaan tai vastaanottamaan näitä aaltoja luotettavasti. Terahertsiaaltoja esiintyy luonnossa muun muassa avaruuden säteilyssä, ilmakehän vesihöyryssä ja lämpimien kappaleiden säteilyssä. Viime vuosikymmeninä terahertsiteknologian kehitys on kiihtynyt. Uudet materiaalit, kuten grafeeni- ja nanorakenteet sekä edistynyt puolijohdeteknologia, ovat mahdollistaneet terahertsilähteiden ja detektorien rakentamisen. Samalla sovelluskenttä on laajentunut lääketieteestä ja turvallisuusteknologiasta tietoliikenteeseen ja kuvantamiseen. Sähkömagneettinen spektri ulottuu matalista taajuuksista, kuten radiotaajuudet, aina korkeisiin taajuuksiin, kuten röntgen- ja gammasäte. Sähkömagneettisen säteilyn energia liittyy suoraan siihen taajuuteen, eli kuinka nopeasti aallot värähtelevät. Mitä lyhyempi aallon pituus, sitä korkeampi taajuus ja sitä enemmän energiaa tällä säteilyllä on. Kun säteilyllä on paljon energiaa, se on yleensä ionisoivaa säteilyä. Eli se voi ionisoida atomeja, irrottaa siis elektroneja. Tämä taas voi johtaa esimerkiksi DNAn ja solujen vaurioitumiseen, mutaatioihin, jotka voivat johtaa syöpiin, ja sitten se voi myös läpäistä kokonaan kudoksia, kuten esimerkiksi röntgen säteet tekevät. Tässä sähkömagneettisen spektrin osat pitkäaaltoisimmasta lyhytaaltoisimpaan. Yhteistä näille on se, että ne etenevät avaruudessa valon nopeudella. Jokaisella taajuusalueella on kuitenkin omat erityispiirteensä ja käyttökohteensa. Miten terahertsiaallot sitten eroavat näistä muista käytännössä ja käytössä? Otetaan vertailukohdaksi radioaallot, jotka ovat olleet aika keskeisiä teknologian kehityksessä jo yli vuosisadan ajan. Ne kuljettavat ääntä, kuvaa ja dataa usein huomaamatta. Esimerkkinä FM-radio, Wi-Fi, Bluetooth, matkapuhelinverkot ja satelliittiviestintä. Radioaallot ovat luotettavia ja ne kantavat pitkälle, mutta niiden tiedonsiirtokapasiteetti on aika rajallinen verrattuna korkeampiin taajuuksiin. Radioaallot kattavat taajuudet aina muutamasta kilohertsistä noin 300 gigahertsiin, ja terahertsit alkavat siitä, missä radioaallot loppuvat. Vielä pari esimerkkiä. Esimerkiksi mikroaaltouunissa käytetään tyypillisesti 2,45 gigahertsin taajuutta. Tämä on taajuus, joka saa vesimolekyylit värähtelemään, mikä tuottaa lämpöä kitkan kautta. Ja koska ruoka sisältää vettä, niin mikroaallot lämmittävät sen sisältä päin tehokkaasti. Infrapunasäteily on sitten lämpösäteily, jota ihminen voi tuntea ihollaan. Se ei tunkeudu syvälle materiaaleihin, vaan lämmittää pintaa. Infrapunakameroilla voidaan havaita lämpötilaeroja, koska lämpimät kohteet säteilevät enemmän infrapunaa. Terahertsit sijoittuvat näiden mikroaaltojen ja infrapunan väliin. Alue vastaa noin 300 miljardin hertsin ja 10 biljoonan hertsin välisiä taajuuksia, eli aallon pituuksia 1 millimetristä 30 mikrometriin. Ne eivät lämmitä ruokaa, kuten mikroaallot, eivätkä tunnu lämpönä, kuten infrapuna. Se on ei-ionisoivaa, mikä tarkoittaa, että sen fotonit eivät ole riittävän energisiä irrottaakseen elektroneja ihmiskudoksen atomeista ja molekyyleistä, joka voi sitten puolestaan laukaista haitallisia kemiallisia reaktioita. Tätä ei siis tapahdu. Tällä säteilyllä on kuitenkin jotain hyvin ainutlaatuisia ja erittäin mielenkiintoisia ominaisuuksia. Se voi nimittäin muodostaa erittäin tarkkoja kuvia sekä liikuttaa valtavaa määrää dataa hyvin nopeasti. Aallot myös stimuloivat molekyyli- ja elektroniliikkeitä monissa materiaaleissa heijastuen joistakin, leviten toisten läpi ja absorboituen muihin
Ja näitä ominaisuuksia on hyödynnetty laboratoriodemoissa räjähteiden tunnistamiseen, piilotettujen aseiden paljastamiseen, avaruussukkulan laattojen virheiden tarkistamiseen sekä ihosyövän ja hampaiden reikiintymisen seulontaan. Kuten siis tuossa aiemmin sanoin, terahertsitaajuudet mahdollistavat siis huippunopean tiedonsiirron. Jopa satoja gigatavuja, gigabittejä sekunnissa, mahdollisesti jopa 1 terabitin. Terahertsit on nostanut keskiöön etenkin 6G-teknologian kehitys. 6G tulee olemaan enemmän kuin vain nopeampi 5G. Se yhdistää terahertsitaajuudet, tekoälyä ja fotoniikkaa. Ja tämä avaa ovia muun muassa holograafisille videopuheluille, mikrosekuntitason ajoneuvokoordinaatiolle ja älykkäiden kaupunkien infrastruktuurille. Esimerkiksi BMW ja Nokia Bell Labs kehittävät terahertsipohjaisia V2X-verkkoja, jotka mahdollistavat mikrosekuntitason koordinaation ajoneuvojen välillä. Ja äskettäinen uutinen kertoo, että tutkijat Kiinasta ja Hongkongista ovat kehittäneet maailman ensimmäisen kaikki taajuudet kattavan 6G-sirun, joka toimii välillä 0,5 GHz viiva 115 GHz. Sirun koko on vain 11 x 1,7 mm, mutta se korvaa 9 erillistä radiokomponenttia. Linkki aiheeseen löytyy kuvauskentästä. Terahertsitaajuudet tarjoavat uskomattomia mahdollisuuksia, mutta myöskin haasteita. Niitä voidaan hyödyntää esimerkiksi lääketeollisuudessa kemiallisten yhdisteiden tunnistamiseen ja lääkkeiden laadunvalvontaan, turvallisuusteknologiassa ei-invasiiviseen skannaukseen lentokentillä, elintarviketeollisuudessa pehmeiden materiaalien analysointiin sekä tutkimuksessa materiaalin magneettisten ominaisuuksien mittaamiseen ja tietysti siihen uuden tason tietoliikenteeseen. Mutta näistä monista hyödyistä ja eduista huolimatta matkalla onnistumiseen on vielä monia haasteita. Ensinnäkin nämä terahertsiaalot vaimenevat nopeasti ilmassa, erityisesti kosteuden vaikutuksesta, ja tämä tarkoittaa, että niiden kantama on lyhyt, tyypillisesti vain muutamia metrejä ilman erityisiä vahvistimia. Toisekseen terahertsilaitteet kuluttavat paljon energiaa ja voivat kuumentua käytössä, mikä rajoittaa niiden käyttöä esim. Kannettavissa laitteissa. Kolmanneksi terahertsitaajuuksien käyttö vaatii tarkkaa sääntelyä ja spektrin hallintaa, sillä kyseessä on kuitenkin uusi ja teknisesti vaativa taajuusalue, jota ei ole vielä vakiinnutettu esim. Viestintäjärjestelmissä. Nämä haasteet eivät kuitenkaan estä tätä kehitystä, ne vaan ohjaavat sitä tehokkaampaan, turvallisempaan ja käytännöllisempään suuntaan. Terahertsit voivat siis mullistaa viestinnän, kuvantamisen, sensoriteknologian, ja niitä pidetään avaimena 6G:n ja tulevaisuuden älykkäiden järjestelmien toteuttamisessa. Mutta miten sitten ratkaistaan nämä tekniset haasteet, se jää nähtäväksi lähi- tai pidemmässä tulevaisuudessa. Kommentoi videon alle, mitä mieltä olet terahertsiteknologiasta, niiden käyttöönotosta tai vaikkapa sähkömagneettisesta säteilystä ylipäänsä. Olisi kiinnostavaa kuulla, minkälaisia mietteitä se herättää. Toivottavasti viihdyit videon parissa, sait ehkä jotain uutta tietoakin. Vic Science Channel haluaa jakaa tieteen ja teknologian parista sellaista sisältöä, jolla on iso merkitys meidän jokaisen tulevaisuudelle. Kiitos katsomisesta, nähdään tulevissa Vaasa Innovation Centerin tiedekanavan sisällöissä.